Niin, menee. Menee. Tänne! Tänne! Kamu tuo tänne! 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 Tänne näin! Hyvä poika! Tänne näin! Tuo tänne! Tänne! Tänne näin! Hieno poika! Tänne! Kamu ottaa siinä! Ottaa! Tulepa kyyti. Tule tänne. Niin. Joo, sinne vaan. Ei sinne, takaisin. Tuonne noin. Sinne, tuonne. Takaisin! Takaisin! Kamu! Takaisin! Tänne! Kävi. Miten se on kommun mitään meillä tänä päivänä käy? Saanko me jotakin tänne? Onko se vasen?